Hyvää huomenta kaikille. Täällä on Kettusen Petri äänessä ja olisi tarkoitus seuraava tunti teille kertoa, että millä tavalla valmistautua Azure-sertifiointeihin ja niihin testeihin ja mitä työkaluja voitte hyödyntää siinä matkan varrella. Mulla on täällä mukana meidän Anu Holma tuolla online-moderaattorina siellä linjoilla. Moikka, täällä ollaan. Ja tosissaan Kettusen Petri on ja olen täällä soveltossa, toimin asiakkuuspäällikkönä, mutta teen myöskin tämmöisiä learning coach-hommia, eli autan asiakkaita ja yksilöitä opintopoluilla pilviteknologioiden ihmeelliseen maailmaan. Ja mulla itsellä oli jonkun verran teknistä taustaa, että olin 13 vuotta IT-asiantuntijana tämmöisessä on-premises-maailmassa tosin, mutta on semmoista pohjaa ollut, minkä päälle rakentaa myös tätä pilviosaamista tässä niin kuin työn ohessa, ja mä oon pyrkinyt itse tekemään sitä niin kuin itse opiskeluna, eli kaikkia materiaaleja, mitä tuolta internetin syövereistä vaan on löytynyt, niin on pyrkinyt niiden avulla niin kuin menemään kohti noita perustason sertifiointeja ja opiskellut niitä asioita, että on sitten vähän niin kuin näkökulmaa siihen, että miten se eroaa siitä se itse opiskelu yleisillä ilmaisilla materiaaleilla versus sitten tämmöinen kouluttajavetoinen koulutus, joka tähtää samaan maaliin. Eli mulla on myöskin tuossa niin kuin taustana nyt me ei voi sanoa työnä, mutta hyvin vahvana harrastuksena ja paljon aikaa on viettänyt tuolla kentän laidalla taas niin kuin valmentajan roolissa. Eli sinänsä aika helppoa ja mukavaa ollut yhdistää näitä tämmöistä teknistä työroolia sitten niin kuin valmennuksen kautta. Eli mä oon jalkapalloa ja futsalia ja rantajalkapalloa valmentanut yli 20 vuotta ja siellä on aika paljon yhtäläisyyksiä siinä ihmisten ohjaamisessa ja kun tehdään tämmöistä tavoitteellista tekemistä ja kehittämistä, niin hyvin tukenut tätä mun matkaa kyllä. Mä oon itse tehnyt noita sertifiointeja lähinnä just näitä fundamentaalistason asioita ottanut haltuun sillä itse opiskelulla, että en ole semmoisia niin roolipohjaisia tai associate- tai expert-tason sertifiointeja en ole tehnyt, mutta tällä saa niin kuin hyvän käsityksen, mitä nuo palvelut on ja mistä ne koostuu ja ennen kaikkea miten niihin niin kuin pystyy valmistautumaan ja opiskelemaan niitä asioita. Että on jonkunlaista tartuntapintaa niin kuin siihen teidän rooliin, että mitä se vaatii, että niistä testeistä pääsee läpi. Ja tuossa on vielä mun yhteystiedot. Voi pistää aina sähköpostia, voi LinkedInin kautta pyytää verkostoon mukaan tosi mielellään ja on äärettömän avoin tosissaan yhteydenotoille, että pyrin auttamaan teitä niin paljon kuin vaan mahdollista, niin ottakaa rohkeasti yhteyttä myös tämän webinaarin jälkeen. Tämän päivän agendasta, eli mä näytän nopeasti tuommoisen yksittäisen kalvon noista Microsoftin pilvi niin kuin koulutuksista ja sertifioinnista yleensäkin ottaen. Saatte semmoisen kokonaiskäsityksen, että mitä kaikkea siellä on tarjolla. Sen jälkeen lähdetään lähestymään aihetta tarkemmin. Mä kerron teille, että millä tavalla se prosessi etenee, millä tavalla valmistaudutaan siihen testiin, mitä työkaluja siellä on, mitä te voitte hyödyntää, mitä eri keinoja, mitä tietolähteitä meillä on tarjolla. Niin se on aikamoinen kokonaisuus, niin mä kerron vähän joka kantilta, niin siitä sitten itse kukin voi niin kuin miettiä, että mikä on se paras väline ja tapa opiskella mulle. Mä näytän siellä sen jälkeen tämmöistä Measure Upin harjoitustestistä, harjoituskokeesta, demon, miten se toimii. Se on yksi tehokkaimmista työkaluista, mitä tähän, kun tähätään sertifiointiin, niin tämä harjoitustesti on yksi parhaista ja tehokkaimmista työkaluista, mitä hyödyntää. Sitä näytän teille. Ja samoin näytän myös ihan demona, että millä tavalla se oikeasti tehdään, se kokeen varaaminen, sitten kun me halutaan lähteä se koe varaamaan, niin mitä kaikkea siinä pitää ottaa huomioon. Siinä on vähän niitä tämmöisiä haasteita ollut eri organisaatioilla ja yksilöillä, niin ajattelin ottaa sen tähän esille. Ja totta kai rohkeimmat ja nohevimmat teistä voi siinä samaan aikaan ajastaa itselleen sen kokeen. Saada se sinne kalenteriin deadlineiksi, niin se kyllä onnistuu. Ja päätetään tämä meidän sessio siihen loppuun tosissaan. Katsotaan ne teidän kysymykset läpi, jutellaan siitä. Voi avata mikin siinä vaiheessa ja saadaan homma pakettiin sille, että kaikki asiat on selvää. Mutta siinä on meidän agenda, mennään itse asiaan. Eli tässä on ihan yksittäisellä kuvalla
kuvattu koko Microsoftin portfolio, mitä sertifiointia siellä on tarjolla. Ja tänään me nyt mennään sillä Azure-kulmalla sen takia, että en ole ottanut selvää, että löytyykö vastaavia kaikkia työkaluja tuonne M365 tai D365 maailmaan. Voisin sanoa, että lonkalta, että varmasti suurin osa löytyy, mutta en ole tarkistanut, että sen takia nyt on tämä Azure-kulma ehkä tänään otettu tähän näin. Ja tässä on niin kuin mun mielestä kivasti ryhmitelty näitä, että mitä eri tasoja näillä sertifioinneilla on. Eli täällä kuvan alareunassa näkyy, siellä on se fundamentaalitaso, se perustaso, mikä kannattaa kyllä käydä suorittamassa ja ainakin opiskelemassa, jos sulla ei ole vahvaa pohjaa jo, että olet tehnyt hands-onina niitä asioita useamman vuoden, niin, tai on epäselvää pilvikonsepti, niin noin fundamentaalisesti on hyvä ottaa haltuun. Se on hyvä niin kuin lähtötaso siihen. Sieltä saa ne perusteet kuntoon, niin kuin nimi sanookin. Sen päälle sitten rupeaa tulemaan näitä associate-tason sertifiointeja, se on se, niin kuin se seuraava steppi sieltä. Ja se, että jos sulla ei ole sitä pohjaa, työkokemusta, niin se, että sä käyt ensin vaikka Azure Fundamentalsi ja hyppäät siitä suoraan vaikka Azure Administratoriin, niin siinä on aikamoinen porras välissä. Eli sit pitää olla valmis kyllä tekemään aika paljon ekstra duunia, jos se sertifiointi on mielessä. Näissä sanotaan aika monesta näistä associate-tasonkin niin kun sertifiointivaatimuksista, että toki sen koulutuksen lisäksi tai itseopiskelun lisäksi pitäisi olla puolesta vuodesta vuoteen kokemusta, hands-on kokemusta sieltä ympäristöstä, että olisi tehnyt jo niitä asioita. Niin silloin se niin kun todennäköisyydet, että sä oikeasti pääset sit testistä läpi, niin kasvaa ihan huomattavasti. Associate-tason jälkeen tulee ekspertti vielä. Ennen tuossa oli esimerkiksi tuossa DevOps-engineerissä oli vaatimuksena, että sulla piti olla suoritettuna joko Azure Administrator tai Azure Developer-sertifiointi, jotta sä pystyt tekemään tuon sertifiointitestin tuosta DevOpsista. Mutta nykyään sitä vaatimusta ei enää ole, mutta se on äärettömän vahva suositus siellä. Eli tämmöisiä liitännäisiä tässä voi aina olla. Mutta mä kerron teille seuraavaksi, miten nuo kaikki tiedot saadaan, että mistä mä voin katsoa, että mitä mikin vaatii. Sen lisäksi täällä on erikseen näitä speciality-puolen sertifiointeja, mitkä on sitten tosissaan, niin kuin nimikin sanoo, niin vähän tämmöisiä erikoisia. Spesiaalikulmalla lähestyy Azure, niin siellä on SAPia ja IoT-developeria tarjolla sitten. Mutta tämä on se kokonaisuus, mitä siellä on niin kuin tarjolla koulutuksen ja sertifiointien muodossa. Miten me sitten lähdetään valmistautumaan niihin testeihin ja myöskin siihen itse koulutukseen? Tämä on hyvä tehdä jo ehkä ennen sitä koulutusta tai oppipolkua, mitä te aloitatte. Oikeastaan riippumatta siitä, että mikä se teidän sertifiointi on, mikä se teidän rooli on, mitä te lähdette hakemaan sieltä, oli se fundamentaalisia tai sieltä associate-tasolta vaikka sitä administraattoria, niin tämä menee aina samalla tavalla. Ensimmäinen asia, mitä pitäisi tehdä, niin pitäisi käydä katsoa sitä exam pagea, eli sitä kokeen sivua, koska se kertoo kaiken olennaisen meille aina. Eli joka ikistä sertifioinnista on oma tämmöinen sivu olemassa, mihin on koottu kaikki tarpeellinen tieto. Eli siellä kerrotaan yleisesti ottaen siitä kokeesta, että mitä se tarkoittaa, mitä sisältää, minkälaiselle kohderyhmälle tämä on suunnattu, mitä esitietovaatimuksia siellä on. Eli se on hyvinkin tämmöinen hyvä infopaketti heti. Samoin nyt kun puhutaan pilviteknologioista, pilvimaailmasta, asiat menee eteenpäin aika hurjaa vauhtia, niin nämä kokeet ja koulutuksetkin päivittyy pahimmassa tapauksessa kerran vuodessa ja useamman kerran vuodessa, kun näitä arvioidaan kuitenkin parin kuukauden välein Microsoftin toimesta, niin sinne tulee päivityksiä. Niin se viimeisin tieto sen kokeen ja koulutuksen tilasta on aina siellä exam-sivulla. Niin senkin takia on tärkeää. Eli varsinkin siinä tapauksessa, että te olette käynyt koulutuksen vaikka puoli vuotta sitten, mutta sitten sertifiointi on tekemättä, niin ennen kuin lähdette mitään muuta tekemään, te haluatte tehdä kuitenkin sen sertifioinnin, niin tänne sivulle on niin kuin melkein pakko mennä katsoa, että mikä on muuttunut. Eli onko sinne tullut uutta sisältöä, onko sieltä poistunut jotakin, jotta te voitte oikealla tavalla valmistautua siihen kokeeseen. Eli sieltä löytyy aina ne viimeisimmät tiedot siitä, milloin se on viimeksi päivittynyt, ja jos sinne on tulossa päivityksiä, niin sekin näkyy yleensä siellä.
Ne ei toki hirveän aikaisin sinne tuu näkyviin, mutta se on tota niin, niin pari kuukautta etukäteen yleensä tiedetään, jos on tulossa updateja, niin se sinne sivulle kyllä se tieto silloin tulee. Sieltä pääsee myös niin kuin aikatauluttaa sen itse kokeen. Se on niin kuin siinä mielessä hyvä paikka. Ja sieltä sivulta löytyy semmoinen skills measured listaus tai dokumentti. Mä käytän termiä raamattu, koska se on niin kuin se kaiken lähtökohta tälle opiskelulle ja valmistautumiselle. Tuon dokumentin läpikäynti, katsominen, että mitä se oikeasti pitää sisällään. Kohta näytän, minkä näköinen se on, ja katsotaan sitä tarkemmin. Sen lisäksi tuolta löytyy aina tuolta exam pageiltä se itseopiskelupolut. Eli siellä on suoraan linkattuna se, että jos te haluatte lähteä itsenäisesti katsoa läpi niitä koulutusmateriaaleja, mitä siellä on Microsoft Learn-alustan kautta tarjolla. Ja tämä on myöskin siinä vaiheessa hyvä, jos teillä on aika ohutta se osaaminen tai se kokemus on pientä ja te olette menossa koulutukseen, niin on ihan äärettömän hyvä tapa vähän katsoa jo läpi, että mitä kaikkea siellä on. Eli ottaa vähän sitä asiaa jo haltuun ennen sitä koulutusta, niin se koulutus niin kun on paljon hyödyllisempi teille, kun te pystytte ottaa enemmän sitä tietoa vastaan, kun kaikki ei ole ihan uutta. Niin se on niin kun hyvä tsekata siinä vaiheessa niitä itse opiskelujakin läpi. Mä nyt näytän ihan konkreettisesti, miten mä teen tätä, itse tekisin tätä exam-sivun hakemista. Eli se, mikä tässä nyt on ehkä, niin kuin, ei nyt haasteellista, mutta monesti puhutaan niin kuin koulutuksesta, että on vaikka Azure Administrator, mutta sillä on aina joku koodi. Ja nämä examit yleensä toimii niiden koodien perusteella. Että siinä vaiheessa, kun te olette kiinnostunut jostain koulutuksesta, niin kyllä varmasti törmäätte niihin. Niin mä nyt haen vaikka tästä Azuren security-puolen sertifiointitestiä ja sen vaatimuksia, ja mä tiedän, että se on AZ500 on se koodi, ja kirjoittaa sinne perään vielä ton examin. Niin tällä yleensä saa aika hyviä tuloksia sieltä aikaiseksi. Todennäköisesti siihen alkuun tulee niitä mainoksia, mutta aina pitäisi olla ensimmäinen linkki, mikä osoittaa docs.microsoft.comiin, on se sivusto, mitä me täältä haetaan. Ja mennään sinne. Ja tämä on tosissaan se paikka, missä se kaikki tieto on koottuna. Eli tässä nyt nähdään AZ500 sen Microsoft Azure Security Technologies -sertifioinnin nykytilanne. Täällä on heti maininta siinä, että tämä koe tullaan päivittämään 27. päivä tammikuuta. Noiden päivämäärien suhteen ei kannata ihan hengitystä pidätellä, että ne on aika usein tapana muuttua, mutta hyvin todennäköisesti nuina aikoina se tulee muuttua. Eli selkeästi siellä on tiedossa, että se vuodenvaihteen jälkeen tulee päivittyä tämä koe. Sen jälkeen siinä on kuvattu, että kelle tämä niin kuin on hyvä tämä testi, minkälainen tausta sulla pitäisi olla, mitä niitä esitietovaatimuksia siellä on. Täällä on erikseen kokeen aikatauluttaminen. Katsotaan se sitten erikseen tuossa lopussa, miten se tehdään. Mutta sitten on se raamattu osio, mistä mä puhuin. Kaikki testit on jaettu tämmöisiin pää-ylätason domeineihin. Eli täällä niitä on 4 kappaletta. Ja 4 pääyläotsikkoa on tässä sertifioinnissa niin kuin tavoitteena. Ja noin otsikkojen jälkeinen prosenttiluku kertoo, että kuinka paljon kysymyksiä tulee tästä ylätasosta. Eli se kertoo sen prosentuaalisen määrän niille kysymyksille. Ja nämä on niin kuin tosi ylätaso, että niin kuin, tosta ei vielä hirveästi irti saa, mutta onneksi meillä on täällä tämä Download Exam Skills Outline. Eli tämä on se raamattu, mistä mä puhuin. Tämä kannattaa aina joka ikisen sertifiointitestin kohdalla käydä kattoon läpi. Ja tosissaan, nyt kun niitä muutoksia on tullut sinne ja niitä on tulossa, niin täällä myöskin on näkyvillä yleensä ne, että mikä on muuttunut, jos se on vasta päivittynyt. Niin se helpottaa sitä, varsinkin jos te olette käynyt tavallaan ennen sitä päivitystä joku koulutuksen. Niin tässä sitten, täältä on helppo katsoa, että mikä on muuttunut. Täällä on tätä samaa asiaa, mitä tuolla sivullakin oli tähän alkuun, mutta sitten tämä lähtee pureutumaan tarkemmin näihin ylätason otsikoihin. Eli siellä oli ensimmäisenä tämä Manage Identity, ja ootas ihan hetki, kun se karkasi tuo otsikko tuosta. Manage Identity and Access, josta tulee 30-35% kysymyksistä. Niin nyt sitä ollaankin hajotettu paljon pienempiin osiin.
Niin tämä on nyt ensinnäkin, jos mä oon aloittamassa näitä opiskeluja, mä pystyn katsoa, että mihin tämä oikeasti menee. Jos mä oon valmistautumassa siihen testiin, niin tämä on hyvä listaus mulle, mitä mun pitää oikeasti osata. Eli mä näytän kohta teille yhden toisen Excel-työkalun, mihin pystyy merkkaamaan näitä asioita. Siinä on tämä sama rakenne avattu Exceliin. Niin tehdään semmoista listausta itselle, että missä minun osaaminen menee näiden asioiden suhteen. Jos sitä Exceliä ei halua käyttää, niin ainakin käydä tämä dokumentti silleen läpi kohta kohdalta, että osaanko minä konfiguroida nämä asiat. Pystynkö minä hallinnoimaan näitä asioita? Kun itselleen vastaa näihin kysymyksiin, niin teille rupeaa muodostumaan mielikuva, mitä te osaatte, mitä te ette osaa. Ja sitä kautta pystytte myöskin sitten fokusoimaan sen kertaamisen ja opettelun niihin asioihin, mitkä on heikommalla osaamisella. Eli tämä on ihan älyttömän hyvä dokumentti käydä läpi. Ja tässä tosissaan oli ollut muutoksia ja on tulossa muutoksia, niin kun mä menen tänne alaspäin tätä dokumenttia, niin yleensä tänne loppuun on lisätty se osio, mikä kertoo, että mikä on muuttunut viimeisimmän päivityksen mukaan. Eli täältä löytyy nyt tämä punaisella merkattu. Alkaa sama listaus uudestaan, mutta tänne on merkattu ne muutokset. Tässä testissä ei itsessään ollut ihan älyttömästi muutoksia viime updatein jälkeen. Tällä taitaa olla muutama kohta, mitkä on vedetty yli tai lisätty. Eli tällä tavalla punaisella on merkattu ne muutokset, mitä sinne on tullut. Tai sitten yliviivattu asiat, mitkä on poistunut. Eli viimeisimmässä päivityksessä on aika vähän täällä tapahtunut asioita. Mutta tämä on se teidän paikka, mistä aloittaa se valmistautuminen ja myöskin se opiskelu. Äärettömän hyvä dokumentti. Ja itse asiassa mä näytän vielä täältä XM-sivustolta tosissaan, kun me scrollataan sinne alaspäin tästä Skills Measureista, niin täältä löytyy sitten nämä itseopiskelupolut. Eli täällä on hyvin listattuna kaikki ne polut, ne moduulit, mitä teidän pitää osata siinä testissä. Noi on suoraan Microsoft Learn-alustalla olevia itseopiskelumateriaaleja, eli sen pystyy täältä sitten hyvin helposti ottaa haltuun. Se Learn on, Microsoft Learn on kuitenkin semmoinen, että jos se ei ole vielä teille tuttu, niin kannattaa käydä katsoa sitä. Eli siis Microsoft.com kautta Learn niin löytää suoraan sen aloitussivun sieltä. Ja kaikki nämä linkit, mitä mä näytän teille tänään ja puhun, niin mulla on tuossa esityksessä listattuna ne, ja tämä esitys tulee teille toivottavasti tänään iltapäivällä, niin saatte ne linkit suoraan käyttöön. Mutta se Learn on semmoinen paikka, että kun te aloitatte nyt teidän oman pilvitaipaleen, niin se, että te olette opetellut jonkun asian nyt, niin se ei tarkoita sitä, että se puolen vuoden päästä ei ole muuttunut. Te olette nyt nähneet jo tässä, että tähän testiin on tullut niitä päivityksiä, niin ihan yhtä lailla siihen teidän osaamista pitää päivittää jatkuvasti tulevaisuudessa. Ja toi Learn on kaikista paras paikka siihen, koska Microsoft on sitoutunut siihen, että sinne tulee se viimeisin tieto, viimeisimmät materiaalit, mitä te pystytte hyödyntämään, ottamaan haltuun. Ja ne on kivasti palasteltu pienempiin osiin, niin sen niiden hyödyntäminen työohessa onnistuu kyllä tosi hyvin. Jes, sitten näistä tiedon lähteistä, eli mistä me sitä materiaalia saadaan? No, internet-aikana niin sitä on hyvinkin helppo saada, ja pikemminkin ongelmana on se, että mihin lähteeseen nyt, niin kuin, mistä lähteestä sitä niin kuin, tietoa kannattaa ruveta ottamaan ja hyödyntämään, ja mikä on oikeaa, että niin kuin validoida se data sieltä, että mitä mä haluan nyt hyödyntää. Mä oon nyt tähän erotellut niin kuin ne maksulliset vaihtoehdot ja sitten ilmaiset. Niin noista maksullisista vaihtoehdoista on ehkä paras niin kuin kokonais niin kuin tiedon lähde on toi sen kurssin tai sertifioinnin digitaalinen koulutusmateriaali. Eli puhutaan MOKista. Ja tämän MOKin saa sillä, että osallistuu kouluttajavetoiseen koulutukseen. Sisältyy aina siihen koulutuksen hintaan. Itse asiassa mä en edes tiedä, pystyykö noita ostamaan erikseen, että et käsittääkseni pitää olla niin kun mennä sinne koulutukseen, jotta saa sitten tuon materiaalin. Mutta se on ihan loistava materiaali, koska se materiaali on suunnattu nimenomaan näitä testejä varten. Eli sen pitäisi olla suoraan yhden suhe yhteen niihin
sertifiointitestin vaatimuksiin ja mitä siellä pitää osata. Eli sen dokumentin läpikäymällä, opettelemalla niitä asioita, osaamalla niitä asioita, niin se testin pitäisi mennä läpi. Mutta se on tietenkin, se on opus, siellä on paljon luettavaa, ei niinkään paljon tekemistä. Että sitten semmoinen ihminen, joka oppii lukemalla, niin se on hänelle äärettömän hyvä vaihtoehto. Sitten maksullisella puolella on lisäksi tämä Mesorapi-harjoitustesti, mitä mä demoon tuossa vähän ajan päästä. Se on kans soveltuu myöskin niin kuin itse opiskeluun. Et se ei ole pelkästään sitä valmistautumista sitä testiä varten, vaan sillä pystyy myös opiskelemaan. Mutta se, että käy kurssin, katsoo sen mokkimateriaalin läpi ja sen jälkeen hyödyntää tuota harjoitustestiä, on ihan älyttömän hyvä kombo. Koska siinä tavallaan saa kaiken tarvittavan siihen testiin. Koska tuo harkkatesti on kuitenkin, se simuloi sitä oikeaa sertifiointia. Siellä on vaikeita kysymyksiä, siellä on samanlaisia kysymystyyppejä kuin mitä oikeassa. Niin se on niin kuin semmoista marinointia oikein sitä itse sertifiointitestiä varten. Sen lisäksi meillä on sitä ilmaista tavaraa pilvin pimeen siellä tarjolla. Sanoinkin tuosta Microsoft Learnista jo. Ja se ei ole edes ollut hirveän pitkään vielä pystyssä, eli se on Microsoftin tämmöinen oma alusta tämmöiselle mikroopiskelulle tai nano-opiskelulle. Eli siellä on pienempiin palasiin pilkottu niitä osioita eri aiheista. Käytännössä koko Microsoftin ekosysteemin asiat löytyy sieltä. Ja ne on aika monimuotoisia, toki suurin osa on luettavaa tekstiä, mutta siellä on mukana myös videoita. Siellä voi olla tämmöisiä labratyylisiä harjoituksia tämmöisessä erillisessä sandbox-ympäristössä vaikka Azureen liittyen, niin sieltä pystyy aktivoimaan itselleen Azuren käyttöön pariksi tunniksi ilman, että joutuu tekemään mitään tilausta sinne ja pystyy tekemään niitä labroja siellä harjoittelemaan hands-onina. Eli on todella niin kuin mielenkiintoinen ja hyvä alusta siihen opiskeluun. Se on tosissaan ollut vasta pari vuotta pystyssä. Ja se lähti liikenteeseen, että siellä oli 80 tuntia ja 3 opiskelupolkua tarjolla. Mutta tämän päivän tilanne on, että mä en tunneista en tiedä, mutta siellä on yli 2000 moduulia tarjolla. Ja se päivittyy koko ajan. Sinne tulee joka viikko uutta asiaa. Niin kannattaa käydä tutustua siihen, että mikä se ikinä se teidän kulma onkin ja mikä se pilvipalvelu onkin, mihin te mietitte sitä osaamista, oli se Azureen, M365, D365, niin sieltä kyllä löytyy tavaraa. Kannattaa käydä kattoa ja panna seurantaan niitä, että mitä uutta sinne tulee. Mutta se haaste siellä on, että jos lähdetään miettimään niin kuin sertifiointien kannalta, niin ne kaikki learning pathit, eli ne opiskelupolut, niitä ei ole mietitty niin kuin sertifioinnin kannalta välttämättä. Eli tässä varsinkin korostuu se, että kannattaa sitä skills measured dokumentaatiota lukee samalla, kun hyödyntää tuota learnia. Eli joku moduuli voi olla, että se ei katakaan ihan kaikkia asioita sillä tasolla, kuin mitä se sertifiointi vaatii. Mutta sitä skills measured dokumentaatiot lukemalla samalla, kun tekee noita, niin huomaa kyllä sen, että hei, tämä on nyt liian ohuesti tässä yleisellä tasolla kerrottu, että mun pitää vähän enemmän lukea tämän aiheen dokumentaatiota, jotta mä saan sen asian haltuun. Eli se on tosi tärkeää, että se niin kuin mielessä, jos se sertifiointi on mielessä, niin koko ajan peilaa siihen listaukseen, mitä mun pitää oikeasti osata. Jotkut taas menee sitten liian syvälle siellä, niin sekin on niin kuin hyvä tieto, että nyt ei mun tarvitse näitä vaikka varsinkin niiden fundamentaalistaso asioihin tai sertifiointien osalta, niin siellä osa asioista menee liian syvälle. Niin silloin niin kuin puhaltaa peli poikki, mun ei tarvitse tämän enempää tästä aiheesta opiskella. Sitten meillä on tietysti YouTube. Se on täynnä erilaisia videoita näistä aiheista. Siellä on suoraan preppivideoita, siellä on kokonaan, ei varmaan kursseja, mutta siellä on asiantuntijaluentoja näihin liittyen. Siellä on eri asiantuntijoiden niin kuin videoita, missä avataan asioita, mitkä liittyy johonkin sertifiointeihin. Siellä on kokonaisia kanavia pyhitetty tälle. Eli siellä on ihan älyttömän paljon hyvää tavaraa videomuodossa, jossa on se sun juttu. Eli jos sä tykkäät kuunnella, katsoa, kun joku kertoo, niin ehdottomasti kannattaa katsoa se läpi. Sieltä löytyy joka ikisen sertifiointiin ihan varmasti tavaraa. Mutta sitten on tärkeää pitää taas mielessä se skills measured dokumentti. Eli milloin
se on viimeksi päivittynyt versus milloin se video on julkaistu. Eli pitää olla siinä mielessä itse tosi tarkkana, että katsoo valideja videoita sieltä. Et se on, ne ei sieltä todellakaan poistu, ne vanhat versiot ja uudet versiot ei saman tien tule tarjolle. Niin kannattaa tsekata, että oikeasti puhutaan samasta asiasta. Toki silloin, kun se koe päivittyy, niin eihän siellä kaikki mene uusiksi. Eli kyllä ne vanhatkin videot varmasti auttaa. Mutta sitten siellä voi olla just niitä asioita, että joku ominaisuus tai toiminto tai palvelu tai tuote on otettukin pois kokonaan siitä sertifiointivaatimuksista, niin jos siihen käytetään paljon siellä videolla aikaa, niin ymmärrätte kyllä, että se on hukkaan heitettyä aikaa siinä vaiheessa. Mutta kannattaa katsoa, siellä on paljon hyviä juttuja tarjolla. Sitten, mitäs työkaluja tässä on muita tarjolla? Niin tuossa yksi tärkeimmistä, vähän vinkkasinkin tuossa, kun katsottiin sitä Skills Measured -listausta, niin on tämmöinen Excel-työkalu itsearviointia varten. Eli sen sijaan, että mä pelkästään käyn sitä Skills Measured -listausta läpi ja mietin itse, että osaanko minä näitä asioita vai enkö minä osaa, niin on tehty tämmöisiä valmiiksi tämmöisiä Excel-pohjia, mihin mä voin merkata sen mun oman tuntemuksen siitä osaamisesta, ja se antaa aika kivasti tämmöisen yleiskuvan niin kuin mun osaamistasosta ja mun tämmöistä itsevarmuudesta mennä siihen testiin. Mä oon avannut tähän valmiiksi nyt yhden tämmöisen Excel-pohjan. Ja tää on nyt tuohon security-sertifiointiin liittyvä. Ja tää on ihan samalla tavalla, täällä on ne päädomeinit, ne päätasot listattuna, mitä siellä oikeasti siellä Skills Measured-dokumentissakin on. Ja tämä on vaan tämmöinen yleisnäkymä tähän kokonaisuuteen. Täällä on tämmöinen välilehti, self-assessment, missä mä itse arvioin nyt niitä osaamisia samalla tavalla, kun mä kerroin, että sitä listausta kun käy läpi, niin miettii. Niin sen sijaan, että vaan miettii näitä asioita, niin merkkaa tänne ylös niitä. Eli täällä on ihan samat asiat listattu. Eli täällä on kohta. Create app registration, onko mulla siitä mitään hajua? No, tiedän mä siitä vähän sen. Seuraava kohta. Mä käyn tälleen kohta kohdalta läpi ja merkkaan, että oman tuntemuksen siitä, miten hyvin minä tämän asian osaan. Ja sitä myötä tämä Excel-taulukko rupeaa antamaan mulle kasvavaa prosenttilukua, miten, mikä mun kokonaistilanne on tämän asian suhteen ja näin poispäin. Saatte varmaan ajatukset kiinni. Tämä helpottaa myös siinä vaiheessa, jos se, tämä nyt on vielä kohtuu lyhyt tämä listaus tässä security-puolen sertifioinnissa. Mutta sitten kun mennään vaikka nytkin arkkitehtipuolelle, tämä lista on ihan älyttömän pitkä, niin se, että saa itselle oikeasti semmoisen kokonaiskuvan siitä, että missä mennään, niin tämä helpottaa siinä paljon. Ja sitä mukaan, kun tätä täyttää, niin totta kai tämä päätaso täältä myöskin muuttuu, eli nyt mä käyn tuon listauksen, jos kävisin kokonaan läpi, niin se heittää mulle tänne prosentuaalisesti, että missä nyt mennään tämän asian suhteen. Ja tuolta nyt löytyy suurimpaan osaan Azure-sertifiointi ja tämmöinen pohja. Mutta tämä on tämmöinen open source, vapaaehtoisprojekti. Nämä kaverit, ketkä tätä tekee näitä Excel-pohjia, niin tässä on sama homma kuin nyt YouTube-videoiden kanssa. Kannattaa tarkastaa ja tarkistaa, että se oikeasti on ajan tasalla. Että se on se viimeisin versio, mikä siellä on. Että tuossa ainakin nyt toi Azure Fundamentals päivitty reilu kuukausi sitten, niin vieläkään ei ole tullut päivitettyä pohjaa tuonne. Voin nopeasti näyttää, mitä toi sivusto näyttää. Niin täällä on listattuna ne kaikki tällä hetkellä tarjolla olevat. Eli esimerkiksi tuossa tuomaan heti, että tuo administraattori on jo menossa 1.04. ollut pitkään, niin ei ole vieläkään tullut päivitystä. Osa näistä päivittyy nopeammin, osa hitaammin. Eli kannattaa tsekata se, jos sattuu olemaan se just se sun sertifiointi, mitä olet tekemässä, löytyy täältä. Niin tuo on kätevä tapa merkata itselleen ylös, missä mennään. Kannattaa hyödyntää. Sitten on oma lukunsa ihan täysin nämä study guidit. Eli nämä on tosi kätevästi tehtyjä tämmöisiä yhteenvetoja taas siitä samasta Skills Measured -listauksesta, mutta sen sijaan, että ne on pelkkä listaus, niin nyt ne aiheet
mitä pitää osata, onkin linkkejä suoraan dokumentaatioon, mitä mun pitää osata. Eli jos mulla ei sitä mokkimateriaalia ole käytössä, niin tämä on ainakin tosi hyvä tapa saada se dokumentaatio niin kuin tekstin muodossa käyttöön, mitä siellä on. Eli tuossa on nyt ohje, miten sä löydät niitä study guideja, mutta tässä on sama haaste kuin muuallakin noissa netistä löytyvistä. Kato ne päivitykset. Onko se viimeisin versio varmasti, mitä siellä on. Et noi osa noista tarjolla olevista guideista päivittyy tosi nopeasti, osa hitaammin. Tässä esityksessä on noin, mitä mä oon tuohon listannut, noin study guideit, on kaikki up to date, mä oon tarkistanut ne. Eli tässä on suoraan niin kuin tämänhetkiseen tilanteeseen sopivia study guideja. Mä nyt näytän tuosta vaikka esimerkkinä fundamentaalisen study guidea, minkä näköinen se on. Saatte käsityksen siitä. Eli taas sama, tässä on itse asiassa virhe, tässä on vanhan mallin mukainen listaus, mutta tämä on kyllä muuten täällä päivittynyt, tämä on oikein. 6 osaa tai 6 päädomeinia, mistä se muodostuu, ja tämä on ihan up to date kyllä. Eli taas se sama skills measured listaus lähtee liikenteeseen, mutta nyt ne on avattu ne asiat tänne hyperlinkkeille. Mistä löytyy se tieto, jotta mä pystyn vastaamaan tähän näin? Pystynkö minä tunnistamaan pilvikomputingin hyödyt ja niin edelleen? Tässä on ne dokumentaation linkit, mitä mun pitää lukea läpi, jotta mä pystyn vastaamaan noin. Eli tämä on silleen, taas helpottaa ehkä sitä opiskelua siinä mielessä, että mulla on valmis lista, mitä läpi käydä. Tämä asiat pitää osata siellä testissä. Ja tommonen study guide tosissaan löytyy kaikkiin noihin sertifiointeihin. Kannattaa katsoa läpi. Vaikka ei välttämättä olisi se teidän tapa tehdä sitä asiaa, niin kannattaa ainakin kokeilla. Ja sitten päästään itse asiaan, eli tuohon tiukimpaan työkaluun, eli tuo Measure Upin harjoitustesti. Ja niin mulla on tässä, mä näytän ihan konkreettisen demon teille. Ja tämä on nyt, tämä harjoitustesti on maksullinen. Jos teillä ei, teidän organisaatiolla on näitä käytössä, niin mun kautta pystyy tilaamaan näitä aina 10 kappaleen seteissä. Jos haluaa pienempiä määrää, niin voi suoraan tuolta measureup.comista ostaa niitä. Mutta tämä on semmoinen, että kun se oikeasti on tavoitteena se sertifiointi, niin tämä on paras työkalu siihen, että te pystytte valmistelemaan itsenne siihen testiin. Mä oon nyt kirjautunut tänne sisälle jo. Mä otan tuosta nyt tuon Azure Fundamentalsin testin tuosta käyttöön. Tämä on mun Learning Lockeri täällä, missä mulla kaikkia näitä harkkatestejä on käytössä aktiivisena, osa meni jo vanhaksi. Ja tämä on siinä mielessä kiva tuote vielä, että kun tämän aktivoi käyttöön, niin mulla on 1,5 vuotta aikaa pyöritellä tätä niin paljon kuin mä haluan. Eli voin harjoitella tällä, voin opiskella, voin valmistautua testiin. Ja taas uudestaan. Niin 1,5 vuoden ajan niin paljon kuin haluan. Eli tämä on todella, pystyy hyödyntämään siinä vaiheessa, kun itselle on sopiva hetki. Voi tehdä useasti lyhyitä pikkusessioita tästä näin. Mä näytän tuosta vielä vähän vinkkejä, miten tätä pystyy säätämään. Tämä on välillä vähän hidas tämä. Ja yleensä kun rupeaa demoamaan jotain, niin tulee se perinteinen demo-efekti, että kestää vähän pidempään asiaa. Pieni hetki. No niin, päästiin sisään. Mennään tuonne Learning Lockeriin vielä. Ja sieltä saadaan näkyviin kaikki ne harkkatestit, mitä siellä on mulla tällä hetkellä. Ja sitten laitetaan Azure Fundamentals sieltä käyntiin. Eli täällä on 2 erilaista modea. Eli 2 eri tavalla pystyy hyödyntämään tätä. Täällä on erikseen tämmöinen certification mode, mikä simuloi sitä oikeaa testiä. Sä et voi muuttaa mitään asetuksia. Sulla on sama aikaraja siellä kuin oikeassa testissä. Siellä tulee kutakuinkin sama määrä samankaltaisia kysymyksiä.
lähtökohtaisesti tämä measure up, nämä kysymykset, mitä täällä on, on vaikeampia kuin itse oikeassa testissä. Eli toki siinä oikeassakin virallisessa sertifiointitestissä on niitä vaikeita kysymyksiä, mutta niitä ei ole niin paljon kuin täällä. Eli täältä käytännössä semmoiset ihan helpot kysymykset puuttuu. Eli jos sä onnistut täällä, niin kyllä sä sitten tuut todennäköisesti onnistua siinä oikeassa sertifiointitestissäkin. Ja toi certification mode, niin täällä pitää päästä, saada 80% kysymyksistä oikein, tai vastauksista oikein, että pääsee läpi. Virallisessa testissä riittää 70%. Eli sekin on niinku kovempi. Eli tällä me tavallaan varmistetaan se, että tätä, jos niinku saa sen hyvän itsevarmuuden siihen osaamiseen, kun saa hyvät, pääsee täällä läpi, niin sitten todennäköisesti kyllä pärjää siellä oikeassakin testissä. Mutta se työkalu nimenomaan on täällä tuo practice mode. Eli täällä harjoitusmoodissa me pystytään muuttaa eri asetuksia paljon ja niinku pystytään fokusoimaan sitä meidän niinku harjoittelua oikeisiin asioihin, jos me ollaan tunnistettu jo niitä, että mitkä on vahvuuksia, mitkä heikkouksia. Esimerkiksi tähän fundamenttaasiin täällä on 177 harjoituskysymystä, eli aika valtava määrä. Sinänsä ei auta, että opettelee nämä ulkoa täältä, koska on kuitenkin eri kysymykset sitten siellä sertifiointitestissä. Mutta kyllä tämä antaa hyvän näkemyksen ja kokemuksen ja kuvan ja valmistautumisen siihen oikeaan. Yksi, mitä olen itse paljon hyödyntänyt itse opiskelussa, kun olen valmistautunut sertifiointitestiin, niin mä oon tehnyt tätä pienissä paloissa, että mulla on vaikka 15 minuuttia aikaa. Mä oon ottanut kännykällä tämän web-saitin auki, tämä toimii mobiilissa ihan hyvin, ja sanonut, että hei, anna mulle kysymyksiä 10 minuutin ajan, niin monta kuin mä kerkeen vaan vastaamaan. Ja silloin kun mulla on aika rajallinen tämä, mä teen 10 minsaa, se sanoo mulle, että hei, aika loppu, sä kerkeisit vastaamaan näin ja näin moneen kysymykseen, nämä kysymykset meni oikein, nämä meni väärin. Eli mä saan siitä myös palautteen siitä mun osaamisesta. Sen sijaan, että mä lähden vaan randomisti, mä tiedän, että mulla on se 10 minuuttia aikaa, mutta lähden tekemään eteenpäin tätä ilman aikarajaa, niin mä en saa sitä palautetta. Mutta tolla mä saan sen palautteen sitten mun osaamisesta. Nämä on nämä yleisasetukset. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, voidaan vielä enemmän säätää näitä. Eli täällä on paljon eri kohtia, mitä pystyy muuttamaan, mutta niin tärkeitä juttuja on, että jos te käytätte mobiilisti tätä, niin ehdottomasti täppä tuohon kohtaan do not include complex question types. Voin kokemuksesta sanoa, että kännykän ruudulla ei tule yhtään mitään siitä, että pitää sormella drag and dropata asioita eri kohtaan, eli tuollaiset niin kuin valitse ja aseta tyylinen tehtävä tai kysymystyyppi tai tämmöinen uudelleen järjestele tämä lista tai muuta, niin ei tule yhtään mitään. Ei kannattaa suosiolla täpätä se päälle. Samoin se, nyt kun te olette katsonut sitä skills outlinea läpi, että mitä mä osaan. Te olette ehkä merkannut sinne Excel-taulukkoon, että mitä mä osaan, mitä mä en osaa. Sieltä on selkeästi pystytty tunnistamaan niitä ylätason domeeneja, päätason otsikkoja, että mitkä mulla on hyvin hallussa, mitkä mulla ei ole niin hyvin hallussa. Tällä pystytään kohdistamaan ne kysymykset niihin ylätason asioihin. Eli Azure Fundamentalsissa on 6 ylätason domeiniä, pääotsikkoa siellä. Ja jos mä oon valmistautumassa tähän testiin, mä tiedän, että mulla on pilvikonseptit hyvin hallussa, palvelut ja ratkaisut on semmosia, mihin tarvii vahvistusta osaamiseen, ja samoin noi cost management ja SLA-asiat. Mutta noin muut mä osaan. Nyt mä en käytä aikaa niihin, mitkä mulla on hallussa, vaan mä fokusoin sen mun tekemisen ja opiskelun oppimisen niihin asioihin, mitkä mulle on vaikeita. Eli tää auttaa tosi paljon siinä fokusoinnissa. Et jos meillä on kuitenkin, meillä ei ole rajattomasti sitä aikaa käytettävissä, niin silloin kun tehdään, niin tehdään oikeita asioita. Nyt me saatiin se fokussin. Sitten ehkä kaikista paras ominaisuus siihen opiskeluun ja asioiden kertaamiseen on tämä viimeinen riippuvalikko täällä, mistä mä pystyn sanomaan, että näytä mulle automaattisesti vastaukset mihin tahansa minun vastaamiseen. Eli vastasin minä oikein tai en, niin mä saan silti sieltä vastauksia, vähän lisätietoja niihin. Nyt mä näytän sitä, miltä se näyttää. Tässä on sitten
erinäköisiä sivuja, missä kerrotaan, miten tämä testi toimii, annetaan vähän opastusta käyttöliittymään, mikä tarkoittaa mitäkin. Nämä samat vaiheet on siellä oikeassakin sertifiointitestissä edessä. Ja vihdoin päästään itse aloittamaan testi. Mä en nyt ota edes kantaa, että mikä toi kysymys on, mikä vastaus on. Tässä on selkeästi, mä näen, että kysytään yhtä asiaa, eli mun pitää vain yksittäinen vastaus täältä antaa. Monivalinta tehtävä sattuu ekaksi. Mä nyt vastaan jotakin lukematta kysymystä. Ja nyt kun mä klikkaan täältä Next-painiketta, niin se näyttää mulle, mikä oli oikein. Näköjään arvasin. Testissä kannattaa aina arvata, jos ei tiedä, koska ei ole miinuspisteitä. Arvasin oikein lukematta mitään, mutta nyt kun mä scrollaan tätä sivua alaspäin, niin mä saan täältä selityksen, miksi toi Azure Cognitive Services oli oikea vastaus. Lyhyt kuvaus siitä. Mutta sen lisäksi, miksi ne muut oli vääriä. Tämä auttaa ihan älyttömästi mua siihen opiskeluun, osaamiseen, valmistautumiseen. Mä käyn lyhyesti näitä asioita läpi. Mikä juttu tämä olikaan? Miten tämä palvelu toimi? Mikä tämä ajatus oli? Nämä auttaa ihan älyttömästi siinä pitämään niitä asioita teillä aktiivisena, mitä te olette ehkä siellä kurssilla käynyt opiskelemassa tai itse opiskelleet. Eli valtavan hyvä työkalu. Sitten mä huomaan, että okei, tämä Azure Cognitive Services oli mulle vähän outo asia, vaikka nyt satui arvaamaan oikein. Niin mulla on suoraan täällä linkit niihin asioihin, mitkä koski tätä kysymystä. Eli hei, mikä ihme front door, en mä kuullutkaan siinä. Mulla on suora linkki tässä näin. Nämä yleensä osoittaa suoraan tänne docs.microsoft.comiin dokumentaatioon. Ja täällä on lyhyesti kerrottuna tämä aihe. Eli mä saan saman tien, ai niin, tämä olikin tämä. Ja pystyn jatkamaan sitä mun harjoittelua eteenpäin. Eli äärettömän hyvä työkalu. Mutta niin kuin sanoin, tämä toimii parhaiten sen jälkeen, kun te olette jo opiskellut tuon aiheen. Joko kurssilla tai itsenäisesti. Toki tätäkin kautta pystyy saamaan asioita haltuun, mutta varsinkin fundamentaalista tasoa. Mutta sitten kun puhutaan niin kuin associate ja expert-tason sertifioineista, niin vaatii vähän muutakin kuin tämä harkkakokeen pyörittely. Mä haastoin itse asiassa meidän soveltomarkkinoinnista meidän Mikon tähän Azure Fundamentalsiin niin, että hän käytti valmistautumiseen ainoastaan tätä harjoitustestiä. Eli ei mitään itseopiskelua, ei mitään kurssia, mutta se luki näitä. Se luki näitä kuvauksia, se luki näitä referenssejä täältä ja se pääsi testistä läpi. Sillä meni muutama kuukausi siihen, mutta se hoiti homman ilman mitään valtavaa teknistä taustaa. Näytän vielä yhden esimerkin. Taas täällä on kysymys, monivalintakysymys. Valitsen sieltä jonkun, klikkaan nextiä. Tälläkin kertaa arvasi oikein. Taas on selitys, miksi toi on oikein, miksi nämä muut ei ole oikein, ja linkit sinne dokumentaatioon. Saatte varmaan ajatukset kiinni. Ihan mieletön työkalu. Sitten mä näytän, miten me ajastetaan se koe. Eli tässä on ollut vähän haasteet tässä prosessissa. Microsoft on tehnyt vähän juttuja, jotka kaikki ei ole niin hienosti mennyt putkeen, niin tämä on hyvä käydä läpi. Eli kannattaa ajastaa se koe. Jos teillä on sertifiointitavoite, että olette jo opiskellut ja käynyt, niin ehdottomasti siinä vaiheessa viimeistään niin aika niin kuin raja, päivämäärä, milloin mulla se testi on, jolloin mä saan sen deadlinein sille mun opiskelulle, sille mun kertaamiselle, että mä oon valmis siihen. Jos tietää, että se roikkuu, että pitää tässä suorittaa, niin te tiedätte, miten siinä käy. Mä oon itse hyvä esimerkki siitä. Kesällä rupesin ottaa noita AI-puolen asioita haltuun. Et mä tässä nyt vähän opiskelen ja teen sen sertifioinnin jossain välissä. Se on edelleenkin tekemättä, kun en ole laittanut sitä kalenteriin. Ja mä tiedän, että se ei tule tapahtumaan ennen kuin mä naulaan sen päivämäärän sinne ja rupean valmistautumaan siihen. Se on ainut tapa mulle, että se onnistuu. Mutta samalla tavalla, se testi, mitä te haluatte tehdä, menette sinne exam-sivustolle. Sieltä löytyy aina Schedule with Person View. Mennään sinne. Tässä vaiheessa se kysyy teidän Microsoft ID:tä, Microsoft-tunnusta. Eli jos teillä sellainen on, niin kirjautukaa sillä. Se ei yleensä ole teidän oman organisaation tunnus, vaan se on teidän henkilökohtainen. Mulla on tässä selaimessa asetukset niin päällä, että se kirjaa mut automaattisesti. Mä näen täältä, että mulla on täällä mun henkilökohtainen maili.
mulla on Microsoft MCID täällä näin. Varsinkin jos te olette tehnyt sertifiointia aikaisemmin, niin pitäisi aina käyttää sitä samaa tunnusta, samaa identiteettiä, millä kirjaudutte tänne. Ja se on hyvä olla henkilökohtainen, koska tämä seuraa teidän mukana, riippumatta missä organisaatiossa te oikein olette. Eli tällä kun kirjautuu tähän näin, niin päästä sinne omaan profiiliin. Ja tästä mennään vaan eteenpäin. Ja nyt tulee sitten haastava paikka. Microsoftilla on erilaisia ohjelmia käynnissä, jotka tarjoaa ilmaisia kokeita. Esiohjelma on hyvä esimerkki. Tosi moni teistä katsoi osallistujalistaa, kuuluu tämän esiohjelmaan mukaan. Ja siellä on tosissaan tarjolla ilmaiset kokeet. Ja tässä vaiheessa tarkistetaan, onko teille oikeutettu teidän organisaatiolle mitään alennuksia tai ilmaisia kokeita. Ja täällä on erikseen kenttä, mihin syötetään teidän organisaation sähköpostiosoite. Eli se organisaatio, mistä tällä hetkellä työskentelette, ja klikkaatte tarkista painiketta. Se rullaa vähän aikaa, ja jos te olette oikeutettu alennukseen, niin tähän tulee kohta, hei, 100% alennus tai jotakin muuta. Ja siinä alhaalla on tämmöinen samanlainen sininen painike, kun täällä on tämä schedule exam, niin tähän tulee claim. Eli teidän pitää erikseen ottaa se alennus käyttöön klikkaamalla sitä claim-painiketta. Ja sen jälkeen vasta mennään schedule exam eteenpäin. Tässä on mahdollista, että te syötätte sähköpostiin, tarkistatte sen, alennus tulee, mutta ette paina sitä claimia ja menette eteenpäin ja ihmettelette kassalla, että se huutelee luottokorttitietoja. Eli se on tärkeää, että te claimaatte sen. Tässä todennäköisesti tapahtuu myös silleen, että kun te olette syöttäneet sen organisaation sähköpostin tähän näin, tarkistaneet, ottaneet sen haltuun, niin se pyytää yhdistämään teidän tilejä, sitä teidän Microsoft ID:tä, millä te alun perin kirjaudutte tänne, ja sitä organisaatio sähköpostia linkittämään yhteen. Niin semmoinen pyyntö tulee, niin teette vaan ohjeiden mukaan, niin se linkittää ne yhteen. Se liittyy tähän esiohjelmaan ja seurataan niitä, että kuka käyttää mitäkin. Mutta sen pitäisi toimia ihan hyvin. Ja sen jälkeen mennään ajastamaan se itse koe. Nyt se siirtyy sinne Pearson Buen saitille, missä se oikeasti tapahtuu se itse aikataulutus. Tänne on siis mahdollista mennä ilman, että kleimaa mitään alennuksia. Ja vaikka olisi ottanutkin se alennuksen käyttöön, niin täällä saattaa hinnat vielä pyöriä ennen kuin mennään sinne kassalle. Nyt me tietenkin halutaan tehdä onlineina tälleen COVID-19 aikana näitä asioita ja mennään vaan eteenpäin. Sitten tulee älyttömästi tekstiä, kannattaa lukaista läpi, mutta jotta pääsee eteenpäin, niin joka ikinen checkboxi pitää merkata. Nyt on 5 kappaletta muistaakseni täällä. Eli tuohon online-kokeeseen liittyy se, että siellä on tarkkailija mukana siellä linjalla, mä annetaan lupa sille. Saa katsoa meitä sieltä web-kameran kautta, saa kysyä meitä kysymyksiä, voi pyytää meitä ottaa valokuvia ympäristöstä. Eli ne on aika tarkkoja siinä, että ei huijata tai luntata. Sitten vaan valitaan näitä kielisyyksiä tähän näin ja mennään eteenpäin. Eli nyt on tietenkin jouluaika, täällä ei hirveästi päivämäärä ja joulukuulle on enää tarjolla. Mutta tässä on hyvä huomata, että tämä oletuksena näyttää tyhjää täällä näissä kaikissa. Meidän pitää ensin valita meidän kelloformaatti. Mä haluan 24-tuntisen kellon. Se rupeaa ehdottaa mulle nyt 17 päivälle eri aikoja. Eli huomaatte, kun tämä on globaalia toimintaa, niin sen pystyy tekemään myös hyvin yöaikaan. Täällä on aika paljon vapaita aikoja tarjolla. Sitten mä valitsin sieltä halutun ajankohdan. En ole aamuihminen, mutta 5.30 lähdetään silti tekemään testiä. Ja vaikka mä olisin kleimannut sen alennuksen, niin tässä vaiheessa voisi näkyä toi hinta. Se muuttuu nollaksi vasta, kun mä menen tänne proceed to check out, eli menen kassalle. Mä en mene nyt tästä eteenpäin enempää. Te saitte käsityksen, miten tämä prosessi toimii, miten se ilmoittautuminen toimii. Ja siihen liittyy paljon teknisiä vaatimuksia koneelta, vaatimuksista ja ympäristöstä, mistä te teette ja muuta. Mulla on tuossa esityksessä kerätty ne linkkeinä, ne, mistä voitte käydä tarkistaa, miten kannattaa niin kun, miten se ilmoittautuminen kannattaa tehdä ja mitä ottaa huomioon sit ympäristöltä ja kaikki tekniset testit sille koneelle ja muuta, niin siihen löytyy matskusta linkit suoraan, mistä pääsette katsoa.
Yhteenveto tästä, mitä pitäisi tehdä, kun teillä on sertifiointitavoite. Ensimmäinen asia. Menkää, varatkaa se koeaika. Niin kuin mä sanoin, meillä pitää olla se deadline sille meidän valmistautumiselle, sille meidän opiskelulle, preppaamiselle. Ainakin mulla ei mitään toivoa päästä maaliin, ellei mulla ole sitä deadlinea merkattuna. Varmasti toimii tosi monelle teistäkin. Siis sitä paitsi nämä, jos tulee ongelmia, haasteet matkalla vastaan, elämä muuttuu, en pystykään valmistautumaan. Nyt pystyy nyt korona-aikana hyvinkin joustavasti siirtämään ja peruuttamaan noita testiaikoja. Eli riittää, että onkohan se nyt vuorokautta ennen peruu tai siirtää sen. Se on ihan fine. Silloin ei niinku tavallaan kuluta sitä ilmaista koetta tai rahojaan menetä siinä. Eli normaalisti se on joku pari viikkoa etukäteen pitää peruuttaa, mutta nyt covidin takia niin se on muuttunut lyhyemmäksi ja ketterämmäksi. Sen jälkeen miettikää, että millä tavalla te haluatte sitä opiskella, kerrota tai valmistautua siihen testiin. Eli mikä se työväline teille on. Kannattaa hyödyntää sitä Excel-taulukkoa, jos se löytyy päivitetty versio siitä. Merkkaa siihen, että mitä mä osaan, mitä mä en osaa, mihin mun pitää keskittyä. Ja jos tätä taulukkoa ei käytä, niin ainakin se skills measured listaus katsoa läpi, mitä mä omasta mielestäni osaan, mitä en. Niin silloin te pystytte keskittyä niihin vaikeisiin asioihin, ne mitkä ei ole vielä niin hyvin hallussa. Niin sitten kuitenkin, niin kuin sanoin, meillä on aika rajallista toimintaa, ei ole rajattomasti aikaa käytettävissä, niin fokusoidaan se tekeminen oikeisiin asioihin silloin, kun tehdään jotakin. Sen jälkeen valitaan vielä se lempityökalu siihen, että millä tavalla mä opin parhaiten. Toiset oppii lukemalla, toiset tekemällä, niin hyödyntäkää niitä study guideja. Jos teillä on se virallinen mokkimateriaali, katsokaa se ainakin läpi. Learnista löytyy niitä interaktiivisia tehtäviä. Siellä on myöskin niin kuin videoiden ja tekstin lisäksi niitä läbejä, mitä pystyy siellä sandbox environmentissa tekemään. Pääsee oikeasti räpläämään sitä Azuren olemusta sieltä portaalin kautta. Hyödyntäkää sitä harkkakoetta, Measure-appia, jos teillä on se käytettävissä. Siihen vahva suositus, hommatkaa se, toi on varmin tapa päästä testistä läpi. Eli sillä practice modella pyörittelee sitä, se yli puoli vuotta aikaa tehdä niin paljon kuin haluaa. YouTubesta löytyy niitä videoita, jos enemmän tykkää katsella niitä. Tehkää itselle oma soittolista sieltä niistä videoista, mitä pitää katsoa läpi. Kattokaa niitä, kun istutte bussissa tai teette jotakin muuta, tiskaatte, kuunnelkaa, kattokaa niitä. Äärettömän hyvä tapa ottaa hommaa haltuun. Tehkää ainakin kerran se certification mode, jos teillä on toi measure appi käytössä. Se auttaa teitä aikatauluttaa itseäni, koska siellä on sama aikaraja käytettävissä, niin te näette, että okei, että jos testi on 3 tuntia ja tuon verran tuli kysymyksiä, että miten se menee, tuleeko mulla kiire, onko mä nopea ihminen, onnistuuko hommat. Että se helpottaa tosi paljon, koska sitten te näette, että kun nämä on nyt vaikeampi, että mulla riittää aika hyvin, se tulee riittää hyvin siinä oikeassakin testissä. Jos se homma ei vielä rokkaa, niin tehkää sitä practice modea, pyörittäkää sitä. Käyttäkää, tehkää nyt 15 minuutin slotteja, 10 minuutin slotteja joka viikko. Opiskelun aikanakin, jos te teette itse opiskeluna, teillä on toi measure appi käytössä, niin tehkää joka viikko sitä aihetta sieltä, mitä te opiskelette. Ja lisätkää aina sitten seuraava aihe sinne, kun lähdette opiskelemaan eteenpäin. Niin silloin se pysyy aktiivisena mielessä ja muistissa, mitä te olette käyneet läpi. Niin te olette ihan valmista kauraa siinä vaiheessa, kun olette käyneet materiaalin läpi ja tehneet tuon kerran tuon certification mode. Menkää sinne oikeaan testiin, suorittakaa se itse varmana. Julkaiskaa teidän certification badge. Eli siinä vaiheessa, kun te olette onnistuneesti suorittanut sen testin, niin te saatte tuollaisen digitaalisen merkin siitä, laittakaa se ainakin LinkedIniin, joka paikkaa. Teidän kannattaa olla aika ylpeät siitä. Täällä mulla viimeisenä kohtana onkin, että juhlista sitä. Se sertifiointi on oikeasti haastava. Jopa ne fundamenttaiset on semmoisia, että ei niitä tuurille saada. Ne on sertifiointi ja se on todiste, että te osaatte niitä asioita. Mutta ennen kaikkea te näytätte tuolla, kun te julkistatte, että hei, mä oon tämmöisen suorittanut, mä oon tehnyt, onnistunut tässä. Mä oon uusiutumiskyvykäs yksilö mun työyhteisössä. Mä pystyn työaikana opiskelemaan näitä asioita, kehittämään itteeni. Se on ihan valtava meritti. Kaikki ei siihen pysty. Kannattaa niin kuin olla tyytyväinen siitä ja juhlistaa sitä.
Huh, olipa tykitystä. Meillä on 5 minuuttia kiitos, aikaa. Ja tota, niin nyt on tämä loppuaika varattu teidän kysymyksille. Vastataan niihin. Jos ei ollut muuta, niin kerrankin oli aika täydellinen aikataulutus. Kello on tasan 11, eli meni just oikeaan aikaan tämä homma. Hei, kiitos ihan super paljon, kun tulitte mukaan. Toivottavasti saitte hyödyllisiä vinkkejä sinne omaan arkeen tai tähän valmistautumiseen näihin testeihin. Olkaa yhteyksissä, tuossa näkyy vielä mun yhteystiedot. Saatte toivottavasti tänään sen kiitoskirjeen, missä on matskut ja tallennin linkit mukana, niin voitte hyödyntää myöhemmin niitä ja jakaa eteenpäin tarvittaessa organisaatiosta. Hei, kiitoksia kaikille tästä näin ja ei muuta kuin superkivaa joulun odotusta kaikille.